Tervetuloa kotimaisen peliohjelman gamerin pariin. Minä olen Jarkko. Minä olen säkkitontsa. Todellakin. <tosti> <säkki> Ollaan Ollantakin... on housus. On. Kaksi kappaletta vielä toistaiseksi. Ei tiedä mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Voi olla, että diagnosoidaan ja Silloin on enää yksi <säkki> Tänään <säkki> Big Planet 2 on arvioitu aikanaan gamerissa, mutta sen ääni kusti niin pahasti, että mä en pysty katsoa sitä jaksoa vieläkään. Mun mielestä jakso oli hyvä, mutta todellakaan sitä, se on hirveätä katsottavaa. Mutta joten äh, ehkä siinä puhuttiin samoja asioita jälleen kerran, ehkä ei, mutta puhutaan siitä, että mikä on Säkkipoika-historia. Voin aloittaa ensin omallani. No aloita. Äh, kun hommasin plekkarin hommasin samaan aikaan Little Big Planetin. Mulla oli kehuttu sitä, että siinä on hieno fiilis, näyttää hyvälle ja kangasmateriaalit tuntuu oikeille. Se oli kaikkea sitä, se oli paljon muutakin. Se oli iloinen, se oli värikäs. Se näytti mulle, mitä tasaluokat voi olla vuonna 2010 tai niillä tienoilla. Ja mä oon rakastanut siitä lähtien Sackboyta. Se hahmo, itse mun pitää ottaa messi mun Sackboy-hahmo, että mä se himo. No voihan säkki sentään. Mm mikä sun tonteer? Sulla on, mä luin sun käsikirjoituksen jo, niin mä tiedän mitä sä sanot. Mutta että, niin, jo, et, kerro, sulla on samanlaisia fiiliksiä. No hyvin pitkälle samanlaisia fiiliksiä kyllä, mutta mulla menee ihan pikkasen tota, historian tämä oma matka säkkipojan ja säkkitytön kanssa, koska että, silloin kun Media Molecule oli tätä tekemässä, Mä en nyt taas menen varmuuteen. Mun mielestä tämä oli niin Project Left Field nimellä, mutta saattaa olla, että se koodinimi oli joku muu. Toinen, mitä oli The, the Next Big Thing. Ja kun mä ensimmäisen kerran näin sen ensimmäiset kuvat tai trailerit, se tyyli jo itsessään oli wow. Ja mm -hmm. sitten kun ne, oliko se E3 2006 vai mi milloinkaan ne Eikö se niin pitkällä? Kyllä. Okei, okay, joo. Näytti ensimmäisen trailerin, sitten, nyt, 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 tulee jotain hemmeti Joo, ne tuli ihan siitä. Mutta mikä on jännää sinällään, tästä Little Big Planet Kartin, se tuli ensimmäinen LBP peli jonka mä oon jaksanut palata ihan loppuun asti. Mulla on kaikki jäänyt jostain syystä kesken. Mulla on tota, ne molemmat tietenkin ykkönen ja kakkonen, sit mulla on PSP, LPP, Vitan LPP, ja sitten mulla on se Sackboy on the move. Mä kerron mulle, koska mä en ole vieläkään saanut testata Little Big Planet Vitaa, mä edelleen haluaisin sitä hyvinkin paljon pelata. Ping ping. Viljas. Mä odotan sun yhteyden ottaa. Ja tota niin, mä vaan niinku, että mä en oo myöskään PSP-versio, joka mulla on himassa kyllä. Mä en oo sitä pelannut, mutta niin kakkososakin, mä oon pelannut läpi ne ykkönen ja kakkonen sille. ihan niin kuin, ne, mun ne on hienoja pelejä. No mulla on se ykkönen ihan pari kenttää mä en tiedä, tuotaan... minkä takia se on en minäkään ymmärrä sun juttua no. tässä ollenkaan, niin, mikä se vita ja se tuntuu? Kerro nyt tähän sun oma no, pikku siis, spesiaali tähän väliin. Kolmen sekunnin vita puffi, se on täysi Little Big Planet kokemus. Yes. Plus, että tosiaan niitä varsinkin vitan kosketusnäyttöä hyödynnetään tosi hyvin. Okei. Okay. Siis Ulkonäöllisesti se on lähes käytännössä tismalleen samaa tasoa kuin Pleikkari 3. PSP jätti vähän toivomisen parani. No PSP-versio oli vähän semmoinen, siis kyllä se oli ihan hyvä, kyllä sitä jaksoi pelata. Joo. Mutta toi Vita-versio, niin se on mun mielestä toistaiseksi Vitan näteimmän näköinen peli. Okei, okay. hienoa. Ä, kenties hieman kliseinen ratkaisu viedä franchise tällaiseen suuntaan. Onhan näitä nähty, että viedään tuttuja tasaloikkahahmoja kilpa-ajelemaan. Onneksi kuitenkin nyt on käynyt niin, että tämä on aika hyvä siirto. Joo, ja siis tämä. Äh, tämä mikäs tää pff, mikä nimi taas oli, iskee taas hirveä blackout. United Front. United Front, kun nehän aiemmin teki tän Modernation Racersin, niin niillä oli sinällään jo niin, hyvä. Ai on sama firma? Kyllä. Joo, joo, okei, no sehän selittää kyllä similariteetit erittäin paljon joo, joo no niin. niin. Ni, ni, niillä oli sinällään tota kokemusta alla, mutta joo. ehkä ne jo, joistakin asioista, muun mm. muassa aivan hirvittävistä Modern Racersin latausajoista oppi sen verran, että tässä nyt vaikka nyt edelleenkään ne nyt ei ole mitään älyttömän lyhyitä, niin on ne silti paljon siirrettävämpiä sen Modnaiser Racersin verrattuna. Modnaiser Racers on muuten arvioitu gamerissa aikana, Se oli ihan ok kokemus. Se oli silleen pleikkari niin pleikkarikorvike Mario Kartille aika hyvin paikallaankin, mutta tosiaan siinä oli pitkät latausajat, jotka siinä Rainen kanssa gamer arvoista tuotiinkin esille. Mutta tosiaan, että niin, tämä tosiaan niin kuin, vaikka Little Big Planet Karting onnistuu olemaan paljon enemmän kuin normaali karting-peli, niin kyllä tämä silti tuntuu enemmän racer Racersilta kuin Mario Kartilta. Joo, mutta ennen kaikkea tämä muusta tuntuu Little Big Planet 2. Niin, ennen kaikkea mm. sen takia, että kun tämä ei ole pelkästään sitä kilvan ajoa. Että löytyy tosiaan näitä battleja, jossa vaan niinku niin tyyppistä <coughs> jossa pyritään murjomaan toiset hengiltä. Mm -hmm. Ja sitten löytyy kaikkia ihan himmeitä minipelejä. Puhumattakaan sitten, mitä ihmiset pystyy tekemään tuolla rataeditorilla. Palataan sieltä... siihen vähän myöhemmin. Joo, siihen. sieltä löytyy muun muassa veneajelua. Joo, ylemmässä. mun on niin erittäin tärkeä mainita silleen, että niin kun mä pelasin tätä, niin mulla ei ollut se fiilis missään vaiheessa, että mä pelaisin karting-peliä. Jotenkin se unohtui ihan kokonaan, ja tuntuu vaan Little Big Planet-peliltä ihan sama fiilis. Siis siis te... kaikki on paikalla, kaikki tutut hahmot, selitykset, äänet, tarinan kertojat, kaikki on siinä, mikä tekee Little Big Planetista Little Big Planetin. Ja tämä on hieno peli, mun mä erittäin paljon tästä. Joo, siis mm. Steven Fry edelleen semmosella lempien hauskalla kujelevalla äänellään heittää siellä hassua niin läppää. Niin. Jossakin ihan muualla kuin muun ei jos mä olisin yhtä hieno <tosan> mies kuin Steven Fry. Mä oon nimellä Ihmisperässä ja mä oon täällä. <tosan> <tosan> Mut, että, sitten on ehkä sanottava kumminkin se, että kun on näin monta Little Big Planet-peliä pelannut jo mm. eri alustoilla, niin se, että tämä on kaikkia valikoita myöten niin Little Big Planet 2. On kyllä. Et semmoista jotain pientä uudistumista tämä sarja kaipaisi. Mitä sä sanoit Little Big Planet 2? No, no, tavallaan myös ykkönen. No niin, niin aivan niin. Kyllä. No, no tämä mä kaipasin just, että mä että jotain erikoista, mikä olisi nimenomaan kakkosen vienyt. No, no siis kakkosesta on tuttu, että esimerkiksi tämä Recent Activities Stream, eli voi hypätä suoraan, niin kuin, mitä kaverit on pelannut. Okei. Okay, ja tämmöisiä pieniä ominaisuuksia, mutta tosiaan kaikki alkaa siitä podista, tai mm -hmm. mikä sen tässä oli. Tämä on se oma planeetta hubi, mikä tämä kyllä tiedät, että se on se pahviraketti. Pelaatikossa pa -pa -pa se siellä hilluu ja mm -hmm. sitten valitaan planeetta ja sieltä sitten valitaan tota, kisa tai Kyllä, edelleen peliä. oma planeetta pitää koristella, edelleen sä voit siellä planeetta, siis te, tässä sun aluksessa muokata hahmoa, mutta tällä kertaa myös sun avaruusalustat, ei siis tätä, ei avaruusalusta, Kartti. vaan Kartti. karttiajuria. Mm. Mennään siihen, karttiajurit. Äh, helposti kontrolloitavia juttuja. Ohjaus muutenkin pelistä on aika easy, joka tuntuu todella hyvälle lyhyen tutorialin jälkeen kaikki on hallinnassa. No, mä voin sanoa, että mä käytin ka- hyvin, siis jarrua hyvin, hyvin, hyvin Ei karttipeleissä käytän jarrua. <laughs> niin, siis jos jarrua tarvi, niin se oli sitä, että tuossa laditettiin tai sitten pääsettiin vaan kaasusta irti. Joo. Ja, siis, todelliselle jarruttamiselle oli todella, todella Jola, vähän käyttöä. Se on. Ja kontrollit oppi sen tutorialin jälkeen. Käytitkö noin... sä muuten X ää kaasun vai, vai, triggerit? Mä käytin triggereitä, Joo. Joo, Kyllä se on niinku perinteinen, että auto pelissä käytetään triggereitä. Joskin meno oli avella niin hurjaa, että he josi sormia ja rupesin, rupesin, myöskin minä vihdoin kirjoittamaan sitä, että minkä takia pleikkarin triggerit on luisuvat. No niin siihen auttaako käyttää näitä erillisiä trigger-palikoita. Mutta mulla oli aikoinaan siellä, mutta ne, ne on mulla edelleen toimi hyvin. Tämä on perheohjelma, niin en sano, eh, sanon, että driftaus ei ollut sielun vihollisesta tässä pelissä. <coughs> ei, driftaus oli kuten Mario Kartissa helposti tehtävää ja ei se ole ansiokasta, vaan tuota palkitsevaa. Joo, siis siitä saa semmoisen pienen nopeusboostin. <coughs> Me riippuu sitten driftauksen pituudesta. Kyllä näin. Mm. Sitten, mä en tiedä, siis jossakin näissä latausta kun tulee näitä ohjetekstejä, sanoit, että jos ilmassa tekee 360 asteen niin mm. pyöräyksen, siitäkin saa se jonkun no, Mut... mä, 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 en ikinä onnistunut tekemään sitä. En mä sano spurttia, mutta mä sanoin, että ainakin 720 ilmassa pyöriä, enkä mä sano myöskään muistaakseni mitään spurttia. Joo. Okei. Ö, siis tosiaan jo, mainitsinko se jo, että hahmoa saa muokata, mutta tällä kertaa myös autosta saa muokata mieleistäänsä. Ja tuota, siitähän saa vaikka minkälaista ajuria. Tässä meillä tulee Tonterin kanssa eriävät mielipiteet. Tonteri kertoi, että... Mun mielestä, Jarkko oli kirjoittanut mun muistiinpanoista, että se hovercraft, eli semmoinen leijualus, mm. että sen tota tuntuma se oli jotenkin erilainen. Pila. Mä en allekirjoita tätä. Mun mielestä se käyttäytyi ihan samalla lailla, Mutta oli, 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 oli sitten no siis varmaan yli puolet okay. kisoista. Jo. No. Oli sitten alla tai pyörät tai napit tai mitä ikinä olikaan. Kaikki he käyttäytyi he pelatti, samalla lailla. Ja me pelattiin silti molemmat sillä haastavammalla tasolla. Joo, nyt, nyt. No niin, no niin. nyt on pitkä. kunaka, kuunnelkaa, kuunnelkaa. Ei pelatti, niin Me, me pelattiin läpi, pelatti läpi vaikeimmalla vaikeustasolla. Spoiler, tässä on kaksi vaikeusta. Niin, se on nor no. normaali <kri> kasu. <kri> mutta pelattiin normaalilla. Hyvä gamer, Suomen joku peliohjelma. E Imelin. <kri> joo, joo, mutta tosiaan niin mun mielestä se oli selkeesti kun sitä driftausta harrasti niin paljon, niin se kyllä huomasi ihan selkeästi mutkikkaimessa radoissa, että hover-alus ei vetänyt niitä niin tiukkaa. No, se on ei en, en, en osaa selittää, mistä mm. tommonen fiilis on tullut, mutta että tämä oli loppujen lopuksi varsin helppo. vaikka siinä tarinamoodissa on niin näennäisesti, oliko se 71 kenttä, no joo, se niin tietysti, käytännössä niin niistä ajettiin alle puolet. Loput oli niitä minipelejä tai sitten tota versuskenttiä, eli olisi pitänyt kaverin kanssa tai käytännössä netin ja. yli ajaa hyppäämmekö suoraan tästä sit luontevasti sinne nettipeliin, josta Hy mulla on. ei ole ainakaan hirveästi hyvää sanottavaa. No siis sanotaan näin, että niin, tämä on valitettavaa, että, että me saatiin tämä peli hyvissä jo Digivexpon aikoihin, joka sisälsi online passing ja päästiin nettipeleihin, jos olisi käynyt hyvä tuuri. Valitettavasti kahdeksan kertaa kymmenestä, kun rupesi pelaamaan Little Karting ja peli ilmoittaa, että niin, nettiyhteydessä vikaa, että sinulla pitää olla toimiva nettiyhteydessä, että saa toimimaan. Ja kyllähän se netti toimi, olin kirjoitunut PSN verkkoon, mutta nettipeli pätki niin perhanasti. mutta onneksi kun sinne pääsin, niin oli hauskaa. Mulla ei ollut tämmöisiä teknisiä ongelmia. Siis nettipeli toimi sinällään hyvin, mutta sen seuran löytäminen oli niin todella hankalaa. Niin, tämä tämä niin. siis... Yleensä tuli korkeintaan yksi kaveriksi, tai ei aina sitäkään. Sitten piti bottien kanssa ajella, mm. mutta tämä voi selittyä sillä, että A, me saatiin tämä niin, kuin... niin hyvissä ajoin, että Joo. ihmiset ihmisiä ei vielä ehtinyt olla ostaa jälkeen tämä on tungossa varmaan. Niin, joo. ja B, musta tuntuu, että Sony ei ole hirveästi tätä peliä markkinoilla. Tämä vähän niin heitettiin, että oh, tämä tuli kauppoihin. Tämä ostaa. Sackboy kuitenkin on jo jossain määrin. Mä niin tunnistan Sackboyn enemmän Sonin marjoksi kuin mitään muuta. No on, on, onhan se siis käytännössä jo. niiden tärkein semmoinen figuuri. Markkinoitavin, niin, joo. Niin. Niin se, mitä tämän, niin kuin, se kävi justiin tämän samailman Tonterilla, nettipelissä, että kun lähti vaikka yrittää ottaa pikapelin nettipelissä, niin silloin tuli se erä, että, että sä saat yksin tai kaksin joku toisen kanssa bottaja vastaan. Mutta sitten kun meni etsiä sieltä avaruusalushubista, katsoi, että missä on pelaaja meni mukaan, niin sitten ne pelaajat pysyivät mukana koko ajan ja oli niissä jatkuvasti. Oli perkeleen hauskaa pelata sitä, että, että kun siellä oli paljon pelaajia, no, ja no. Tota, niin se, oli, se oli hauskaa. No siis niin kuin sanoin, ei, mulla ei ollut mitään teknisiä ongelmia. Silloin kun se nettipeli toimi tai sitä peliseuraa löytyi, niin kaikki meni niin kuin, todella sulavasti. Mennäisin käyttää tätä härskiä vertauskuvaa, mutta ei tässä jaksossa. Hienot savut nousi tästä muuten. Ja savuista puheen ollen päästään, tota, mitä nousee, hienoja partikkeleefektejä karteesta. Mikä, että puhutko partikkeliefekteistä siinä määrin, että niin räjähdyksiä ja arvaamattomia tilanteita tulee kuinka monta? Muun muassa näistä puhun, mm -hmm. koska aseitahan tässä pelissä riittää. Totta kai tuttuun äh, tällaisen tyyliin aseita todellakin on paljon. Ne on ihan viihdyttäviä, ne on selkeästi, eri, no ei, ne on selkeästi erilaisempia. Onhan se samojakin, mutta on siellä omia juttujaankin, mitä voi käyttää. Ei se mitään pikakelaus eteenpäin niin poispäin. Joo, mutta tota, niin vähän kuin minäkin olen oikeasti niin Mario Karttia pelannut, niin, Mä olen niin, vähän kun, niin Jarkko on pelannut vähän enemmänkin, niin varsinkin just se. Siinä oli kaksi semmoinen ihme isolla nyrkillä lentely, sitten semmoilla ohjuksella lentely. No, se Ihan täysin no, oli... Joo, kyllä on kopio, mutta ei se mitään. Totta ne, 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 raketit ne... on tästä, mutta että oli myös niin kuin suoraan ykköseen tähtävä omin ase kanssa. Se oli. Mulla oli suoraan kakkosen tähtävä. Kivessä. <laughs> <laughs> Arvaamattomiin tilanteisiin nämä kaikki kuitenkin aseet vie tosiaan, että ei ole yksi eikä kaksi kertaa, kun tapahtuu se, että olet selvässä johdossa ja vikalla metrellä saat sen perkeleen pampulan niskaas mikä on sitten sijoitus? No, mulla kävi ihan kirjaimessa sille, että ei ollut monta metriä maaliin, olin mm. ykkösjalla. Olin juuri käyttänyt aseen, kun että maali hämöttää tossa, no en mä tarvitse mitään suojaakaan. Eikö sieltä tullut sitten joku raketti kohti säkkipojan karttia ja Pum, ja tipahdin viimeiseksi, ja ei se on, uudestaan. Tota, tämä muuten teki pelistä sen verran, että niin jokaisen tällaisen tapahtuman jälkeen mä rupesin sitten miettimään oman pelistrategiaani hyvin paljon. Eli siinä oli se meininki, että, niin, että, että niin, pitikö mä sittenkin, että niin, ehkä mä olin liian hyökkäävä, kenties mun pitää ennen parostaa puolustukseen. Välillä tuntuu, että toimii se, että niin keskittyy vaan ajamiseen. Ettei, että ei niin tarvitse välttää periaatteessa sitä ollenkaan. Et siinä oli sellainen hyvin hektinen fiilis, ja muutenkin peli niin antaa vaikutelmataan tosi kiireinen ja hektinen, esimerkiksi kun vaimokat tuli viereen kattoa hän on suuri sackboy fani myöskin, ja Little Big fani erittäin paljon, niin, totta niin että niin, ää, mä en välttämättä voi pelata, kun tämä niin kiireensä tai hektiseltä. Mutta tuota, niin, joo, niin, mä sanoin, että, niin, ei tämä oikeastaan ole, kun keskityt vaan omaan ajan. Ei mulle mitään tota kiireisyyttä tullut missään nimessä mieleen. Mun mielestä tämä oli semmoinen todella letkeä, hauska, hyvän mielen peli, jossa... kuten Little Big Planet on. Niin, ja siis vaikka pelattiin sillä normaalilla vaikeustasolla, niin Tota, en mä joutunut mitään kisaa ottaa vissiin kolmea kertaa enempää uusiksi. Okei, ne, no mä, ne, ne, minä meni, ne, ne meni todella no vaivattomasti ja sitä säästi semmonen todella hyvä musiikki. No joo, mennään musiikkiin. Little Big Planet etenkin ensimmäinen oli sekä visuaaliselta ilmeeltään, myös musiikeltaan sellainen saavutus, että ei tule vastaan mitään muuta peliä. Siellä on joku tiimi, joka osaa raikata, rankata, niin kuin rankata, raakata erittäin hyvää musiikkia messiin. Öö, äh, Little Big Planet Karting mun mielestä paremmat musiikit kuin Little Big Planet 2. Joo, siis on tullut monesti valitettua ajopeleissä siitä, että sitä radioa ei, tai en mitään mm. taustamusiikkia ei jaksa kuunnella. Tässä mä vaan nautiskelin. Joo. Missä vaiheessa ei tullut semmoinen, että oh, oh, oh ja seuraava biisi. Vaikka niinkö yhdessä kentässä soi aina joku tietty kappale joo, vaan. Kyllä, jo. Mutta ne on vaan niin todella hyviä. Varsinkin se olisi... yksi semmoinen tota, avaruuskenttien musiikki, niin jumaleissa mä tykkäsin Mä tykkään siitä. sitä Hava Nagila jostain rokkisovituksesta melkein. Se on oikein kitaraversio. Tota, se oli, tää on niin kuin, äh, Joku voi kuvitella, että sivutuote, mutta ei kyllä, se on ihan sama rakkautta kuin normaali Little Big Planet-peli myöskin, että niin musiikeista ihan täydet pisteet ja sitten ylipäätään siis sekä säkkipoika että ne kentät, kaikki mm. näyttää niin syötävän hyvältä. Kyllä, joo. Vaikka tässä nyt ei ole mitään niin sinänsä samanlaista vaikutusta sille, että niin, äh, tässä nyt ei siirrellä mitään palikoita tai tuota, äh, siis etin Little Big peleistä kun sä niin raahat jotain huovasta rakennettu neljä, niin niitä nyt sellaisia hetkiä ei ollut, että se ei tunnu huovalta, kuten niissä peleissä. Mutta että niin totta kai tuliko ruma no, vähän, tässä <laughs> jouduttiin munaa raahaamaan, mutta se oli semmoinen kuin dinosaurus muna. No oli kyllä, se niin. piti kantaa mukana. <laughs> Joo. Ja... para Se oli niitä minipelikenttiä. Joo, mutta sitä siis edelleen on erittäin mm. mukavaa meininkiä ja jokainen kenttä näyttää siltä, että ne on rakennettu askartelutunnilla. tunnilla. Ja ra- askarattelusta ja rakentelusta tuleekin luontavasti sitten heti mieleen tämä kenttäeditori, koska mitä olisi Little Big Planet, jos ei siinä saisi itse sitten myös väsätä niitä kenttiä. Ja mm. Editori oli todella monipuolinen, mutta silti helppo. Että Oliko noin? Oli. Siis Mua... vähän, vähän samaan tapaan niin kuin Mod Nation että... oli erittäin helppo. No, Tämä ei ollut ihan niin helppo, mut mutta siis käytännössä viidessä minuutissa mä olin saanut tehtyä niin kuin radan. Ja sano sä nyt, että ja sait siitä sitten trofin. Ja sain siitä myös trofin. Sain itse asiassa useammankin trofin, koska saat siitä, että tekee, julkaisee kentän. Mm. sitten -sit, -sit tekee custom-tavaran, tekee custom-aseen, kaikkea mm. tämmöistä kling, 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 trofeja kilahteli no, sieltä. No se onnettu, on. mä olin vikana eilen iltana, ennen tätä kuvattiin, mä kirjoitin myöhään käsikirjoituksia jaksoa varten, jos mä olin sille kirjoittunut tuon rataeditorin kohtaan, mä olin siellä, helvetti, mä olin ihan tyysti kun rataeditorin testata edes. Niin tota, ö, ö, oliko siellä teke, tekeleitä, siis pelaajia tekeleitä on hyvin paljon? No siis kyllähän sieltä löytyy niinkö... No, en osaa sanoa lukumääriä, mutta varmasti satoja, ellei tuhansia ei, Nyt vaaditaan tarkka lukumäärä, paljon löytyy kenttiä. mutta käytännössä mä testasin niitä muutamia parhaita kenttiä, mitä sieltä löytyy. No niin, on paras mennä Yksi, yksi oli semmoinen Mutta että sen takia varmaan just jäi testaamatta ne käyttäjien kenttä, nettipeliin liittyminen, josta sitä oli niin vaikeaa. Mutta mikä siinä? Kuitenkin, Jengihän sitä sanoi, että bla bla bla, aina löytyy jo parempia kartpelejä, mutta hei, viime aikoina ei ole tullut yhtä hyviä kartpelejä kuin Liitlepitpane karting on. Niin, eikä varsinkaan niinku plekkari kolmoselle, että taas tässä ollaan siinä tilanteessa, että mulla ei ole sitä Nintendo-historiaa siinä mielessä. Mä en niinku osaa verrata tätä johonkin Mario Karttiin, vaikka mä oon niitä jonkin verran niinku kaveretteluna silloin tällöin pelannut, mutta Mulla oli todella hauskaa mm -hmm. tämän kanssa. Mm -hmm. Yksin peli ei ollut kauhean pitkä, ei. mutta se oli tasalaatuinen. Ei, ei ollut mitään todella huonoja kenttiä. Kaikki oli niin vähintäänkin hyviä, mm -hmm. mutta semmonen todellinen kliimaksi puuttuu. Varsinkin loppu oli vähän semmoinen. Niin ne yleensä on planet peleissä. Se loppu ei ole koskaan ihan sen arvon. Tai se ei lunasta ihan täysin niitä odotuksia, mitä itse peli on rakentanut. Se on aina, se vähän lössähdys, mutta hei, ainakin kaava on selkeä, ja Sitä noudattiin tässäkin. Joo, ja siis ihan totta, totta, totta puhuen, sillä tarinalla ole tässä mitään ei. merkissä, on sitä höttöä. Tällä kertaa, kun Hoard oli varastanut jotain. Jotain ja... niitä kaikki elementtejä, mitä piti <laughs> niin, ottaa takaisin sitten. Niin, niin. Että siis pelaamista tästä riittää, vaikka kampanja ei ole pitkä, niin totta kai tässä on Little Big Planet tyyliin se, että niin kyllä mieli tekee aina kerätä jokaikinen elementtiä ja, ja ja kaikki, löytää kaikki kentistä kaikki tavarat. Mua ei niinkään, mä en niitä kaikkien kuplien keräämistä koskaan jaksanut tehdä, mutta noista asuista on sanottava sen verran, että jos en nyt ihan väärin muista, niin tässä piti olla silleen, Tuli muuten maininta, että, että, on mahdollista siirtää vanhat Little Planet pukinet säkpoille. Juuri, juuri näin. Mutta ei. Niin, se, se ei ainakaan mm. tässä julkaisuversiossa toiminut mm. ollenkaan. Että, että kun yritti mennä sinne Storen puolelle, mm. niin se aina vaan sanoi, että no content found, todennäköisesti se tulee sitten vasta päivityksellä. Ma usko, että se tulee vasta, joskus vaan sitten päivittää, aloittaa peliä, että haluatko mm. siirtää, tulee sieltä ilmoitus, kuten Little Big Planet 2 sanoi aikoinaan, että sai siirtää e ekan vaatteet. Juuri sinne. näin, ja siinä vitaversiossa siinä se jopa toimii. No niin. Mm. Mutta Little Big Planet yllättävän hauska, no on tavallaan yllättävän hauskaa, tämä ei tunnu rahastukselta, tämä tuntuu uudelta Little Big Man, Little Big Blip mainio laituri. Mä oon <coughs> mainiolaituri, Mä oon tilaa esittely. Ja tuota... Joo, erittäin hyvä karting-peli, hauskaa pelattavaa, rentoa pelattavaa, toimii näin Forza Horizonin jälkihöyryissäkin. -öö, toimii todellakin, ja tämä on semmoinen peli, joka niinku varsinkin lapsiperheiden joulupukin kontista saattaa löytyä ja kannattaa löytyä. Mm, kyllä, ostoksille Mars, joulu on kohta ja sinä olet ilman lahjaa lapsellesi. Joulu on tulossa ja kohta se on luojan kiitos jopa ohi. Kivessyöpä.